Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Mitä mä laittaisin tänään päälle? Ainakin tän mun ja Mandin ystävyyspannan. Näkää sovittaa sitä peilin eessä. Oi kuinka hyvälle se näyttää. Nyt pitää vaan soittaa Mandille, että se kulkee mun kouluun. Niin, moi Mandi. Niin, et voit sä niinku kulkea mun tänään kouluun? Tai voisit sä niinku tulla tänne? Miks? No, okei, mä voin tulla sinne. Joo, moikka. Itse kun sen Mandin pitää vahtia sen pikkusiskoa. Epä mut se epä vaan ja au. Hänen sinun rusettisi. Voi hitsi himpura. No, ei kai se hänelle ollut niin tärkeä. Minäpä vien sen hyllyyn talteen. Oi, kun minun luoni ovat niin kipeät. Missä se Mandi oikein viipyy? No, kai se tulee kohta ulos. Ai moi sai. Nythän sä tulit. Au! Mitä? Siis mitä mä oon oikein tehnyt taas? Apua! Mä väistän kohta koulusta. Nyt äkkiä. Meidän pitää olla parhaita kavereita. Nyt pitää ryhdistäytyä. Ja kellokin on jo melkein 8. Minun on mentävä. Ovathan kaikki paikalla? Ope. Missä ne lasit ovat? Niin, mitä Siiri? Niin, opettaja Mandi puuttuu. No, odotetaan hän sitten vielä hetken. Hän saa kyllä tuntuvan numeron alennuksen. Pelottava opettaja on vaarallinen. Lapset rauhoittukaa, minä olen kyllä ihan konnas. 10 minuuttia myöhemmin. Nyt meidän on kyllä ihan pakko aloittaa tuo biologian tunti. Ja Mandi saa tuntuvan jälki-istunnon. Mutta ihmettelette varmaan, että miksi teillä on 1 kirja per pulpetti. No se tarkoittaa sitä, että me olemme viime aikoina olleet koulussa hyvin köyhiä. Joten meidän on ollut pakko myydä muutama kirja pois. Että niin. No niin, ottakaa sivusta. Siis kirjasta sivu 36. Missähän se Mandi on? Eikä se lintsaa sen takia, että se suuttui mulle. Ja mä en edes tiedä syytä. Mut hei, eihän mulla sitä ystäväkantaa. Voi ei, siitä se suuttu. Nyt se luulee, että mä haluan olla se paras kaveri. Mun pitää korjata tää. Pitäisköhän munkin lintsata? Mut mäkin saisin kyllä jälki-istunton. Mut ihan sama, mä lähden kyllä nyt. Siiri, minne sinä menit? Siiri, tule takaisin! Hänkin saa kyllä jälki-istuntoa. Kaikki on minun syytäni. Mitä ihmettä? Oliko se Siiri? Mikäköhän Siirillä oli? No, sen asiat ei mulle kyllä kuulu, mutta
muistaa, kun se itki. Olenkohan me edes riidoissa? Ja minnekähän se juoksi kesken koulupäivän? Varmaan kotiinsa. Keksin. Olen ihan suotta vihainen.